Sunnuntai-ilta ja Viesti Superiaan IPV Kempeleen kirjii lukevat 2-0. Jaksot tänään 4-3 ja 4-1. Kolme elintärkeää sarjapistettä kotijoukkue IPVlle. Lehdistötilaisuus paikalla palkitut Kempeleitä Antti Korhonen, IPV Mikko Kosonen, pelijohtaja Petri Pulliainen ja Jyrki Valle sekä pelituomari Suvi Kaukovalta. Aloitetaan virallisesti ykköspalkitusta Matti Korhosesta. Matti, tänään itsellä 2 lyötyä 4 yrityksestä. Varmaankaan se tuo tappio ei tyydytä, mutta tyydyttääkö oma peli? Joo, ei todellakaan tyydytä tappio. Ei tyydytä kyllä oma pelikään. Tuolla vähän tilanteita, niin siitä sitten saa lyötyä sitten melkein jokainen pinnallisuus. Haluttu haastaa, mutta tänään näin. Niin, kolmostilanteet meni kotijoukkueelle 15-9. Alku teitä vähän kehnonlainen, niin painoiko bussia alatko eilen pelasta joudussa? Eikä paina. Ihan tuoreella eroa. Kiitoksia Matti. Siirretäänpä sitten kotijoukkueen ykköspalkittu Mikko Kosonen. Toisella jaksolla Mikko toisen tason tavalla kolmosluokusta kunnarin ja pallomaisemiin tuonne Karaman tunneliin. Kunnaria 3 tavallista, 1 lyöt, 1 tuotu juoksu ja 7 kärkilyöntiä. Tyydyttääkö? Kyllä tyydyttää. Miten tämä päivän peli, tiedettiin etukäteen, että on 12 pisteen peli, niin kuin Karin Tapanin sanoi, niin miten se näkyy tuolla valmistautumisessa? No ei me nyt sen enempää sitä ajateltu, että ihan lähdettiin pelaamaan normipeliä, että ei sen enempää sitä alkaa miettiä tuossa. Itse asiassa tuo kolmoslukkulyönti oli aika liki samanlainen kuin perjantai-iltana Sotkamossa, niin oliko katsottu paikka? No en mä tiedä, oliko se katsottu. Ehkä enemmän oma tuntuma oli siihen, että nyt siihen lähtee hyvin lyöntä. Ja tällä hetkellä, kun se on se Mikko alkaa aika hyvin keppiin, niin toivotaan, että käy loppuharjastakin. No toivotaan. Kyllä mä uskon, että käy. Onko kysymyksiä? Jos palkit tuli, päästetään Matti ja Mikko verryttelemään. Otetaan vielä pelijohtaja Petri Pulliainen, meille imatralaisille hyvin tuttu. Niin. Kyllä vähän niin kuin tulitte peliin, niin olitte ihan peliä ollut, niin voi sanoa, että niin pikajuoksussa niin täysin pelinissä. No niin, varmaan. Mites muuten kommentoit, tuli peli? No, ei tässä siinä mitään. Niin tulee ollaan hyvin tuolla käreen tuossa noin ja toivolla lyö ja kosolla säästää sen. Ei mitään, ei saatu tilannetta tarpeeksi ja hävittiin peliä. Eilen pelasitte tosiaankin Joensuussa, siellä oli ihan selvästi havaittavissa kierrätys ja säästin T1-miehiä tänne Imatralle. Kyllä varmasti ihan tahtiin paljon pyrkistä tänään tärkeänä. Kierrätystä. Nämä on nyt näitä selityksiä. Ei me kierrätetty, kun me pystytty, vaan kaikki ei pystynyt pelaamaan, ketä oli poissa ja saatiin yksi lepopäivä enemmän sitten. Ei tästä kierrätetty pelaajia. Kyllä me joka peli lähdetään pelaamaan pesäpalloa ja ne ketä siellä on, niin ne on aina sillä hetkellä 12 parasta siellä pelaaja. Sitten aika seuraava peli, mikä on tilanne. Tällä hetkellä tämän kierroksen jälkeen sarjassa 10 sijaa. IPV nousee siellä 8. Teillä ruhtimallinen 4 päivän tauko ennen perjantai peli ja pattijoukkoja vastaan vieressä, niin miten sitä tauko käytetään hyväksi? No, maanantai levätään, tiistai puntti, keskiviikon laji ja torstai valmistava laji ja perjantai pelata. Kiitoksia Petri Pulliainen. Sitten kotijoukkojen pelijohtaja Jyrki Valle. Tosiaan, elintärkeä 3 pistettä oli joku Aki Orava, vanha pelislegenda sanoi, niin rento pahkuvoiton paikka, niin ihan varmasti tyydyttää. No, voitto tyydyttää tietenkin, että kyllä meillä on ollut tämmöisiä näitä, en tiedä pakkovoitto, mutta kuitenkin näitä on ollut aika monta tässä nyt jo. Niin, itse asiassa omasta mielestä ainakin lukemat 4-3 ja 4-1 vähän mairittelikin jopa kiepeli, että molemmilla jaksoilla päästettiin kaverin ihoille harhaheitolle. No joo, kyllä siis meidän peli oli, siinä oli pientä jännitystä ja vähän meinattiin töpeksi itse se. Hyvä alku siinä kaljaksella ja se mikä oli, että ollaan niinku yksi pinna parempia per jakso, niin se piti ekalla jaksolla ja toinen vähän repäs sitten enemmän. Mikon hyvä lyönti siihen luukkuun, niin antoi meille tälle pisteen. No nyt sitten toimittaja Mikko Pehkonen täällä sanoi, että kaikki on omissa käsissä tällä hetkellä sarjasijoitus 8. Ja perjantainenkin peli tulee meille tänne tuville, niin miten se tuohonkin neuvotteluun lähdetään valmistautumaan?
Mun mielestä se peli on torstaina, mutta en ole ihan varma. Ja siis ihan normaalisti. Me, niin kuin sanoin äsken, että meillä on ollut tosi paljon näitä tämmöisiä pelejä, että ollaan vähän niin kuin suossa oltu ja pikkuhiljaa kivuttu sieltä niin kuin ylöspäin, mutta vielä on suolta matkaa kuiville. Tänään kuitenkin ihan hyvää lyötipeliä tarttuiko tuon Sotkamon juoksurulettiin sitten mukaan tähän peliin? No varmaan osittain ainakin Toivolalla ja Kososella on nyt hyvin kepissä. Et, niin kuin sanoin, niin muuten oli vähän semmoinen, niin kuin, ei ihan niin hyvä, mutta sillä ei ole mitään väliä, että nyt niin kuin tässä vaiheessa me voitot merkkaa vaan. Kiitoksia Jyrki. Onko medialla kysymyksiä pelijohtajille tai pelituomari Suvi Kavovalle? Kiitti, tsemppi töi. Jos ei ole, niin kiitoksia. Pistetään lehdistettyä. Me toivotellaan Kempeleille hyvää kotimatkaa.